Katsotaan Tool Palette, sellaisen työkalun toimintaa löytyy View-valikosta, kohdasta Tool Palette, tai nopeammin Ctrl 3 näppäin yhdistelmällä. Tool Paletin idea on olla tämmöinen käyttäjän oma työkalulaatikko, mihin voidaan tallettaa monenlaisia asioita. Ne voi olla blokkeja, ne voi olla rastereita, tai sitten ihan AutoCAD-käskyjäkin sinne voidaan laittaa. Ja nyt mä aion laittaa sinne blokkeja. Ensinnäkin mä haluan tehdä ihan uuden tämmöisen sivun. Eli mä en halua laittaa niitä blokkeja näiden olemassa olevien sivujen sekaan, vaan haluan uuden. Niin hiiren oikealla, kun painaa tuommoisen otsikon päältä ja laittaa New Palette, niin pääsee tekemään vaikka Blokit-nimisen uuden tyhjän sivun tänne. Ja jotta tässä kuvassa olevia blokkeja voidaan tallettaa tänne Tool Palettiin, niin tämän kuvan pitää olla jollain tavalla tallennettu. Eli teen tallennus. Tallennan tämän tonne johonkin. Ja pistetään nyt vaikka se tonne ja nimeksi tulee testi. Ja vasta kun kuva on tallennettu, niin silloin kuvassa olevia blokkeja voidaan ensiksi valita. Toi ei ollutkaan blokki, missä on se. Sitten voidaan tuosta viivan päältä ruveta raahaamaan ja heitetään tuonne. Ja sinne se meni. Ja jatkossa missä vaan piirustuksessa on helppo tästä palauttaa tää tänne käyttöön. Eli valkataan blokki. Sitten ei lähdetä siirtämään kahvan päältä, vaan katkoviivan päältä hiiripohjassa raahaten ja pudotetaan tuonne, niin se blokki tallettuu sinne. Sinne voi myös laittaa rastereita. Mä teen tuosta hatch jonkun rasterin, eli jos on vaikka löytänyt just sopivat säädöt jollekin rasterille, niin sen voi tallettaa tänne, jolloin niillä samoilla säädöillä on sitten helppo jatkossa käyttää sitä rasteria. Ja tosiaan sitten kun näitä käytetään, niin täältä voi pudottaa rasterin takaisin tuohon, niin se alue rasteroituu. Tai sitten blokin voi raahata ja pudottaa tänne, niin se tuli ja tulisi muihinkin piirustuksiin. Harmi vaan, että luokkakoneissa tämä ei oikein säily muistissa, että kotikoneessa tätä enemmän kannattaa käyttää.